haetaan, pitäisi olla aika helppo. Ei pitäisi olla vaikea. Tästä voi heti tulla 10 kiloa niin kuin tosi tosi helposti. Anna nyt. Nyt lähettiin. Anna länkäri, anna vaan, anna vaan. Anna vaan, nyt sitten vittu, anna vaan. Saman tien se satake ei ole sitä pihalla, niin ei tarvitse miettiä enää. Mennään kerhoon sitten. Kyllä aika vittu saisi se. Oho, oho, 100 siihen. Okei, 10 käy. No anna 100 nyt, anna nyt 100 siihen. Ei vittu mikä läski. On tää raha, on tää iso, on tää kai iso. Kai tää nyt. No joo, se oli siinä, jalussalla. Ja eka peli, jalussalle, jalussalle. Ja se oli siinä vittu, ei ollut vaikea, ei ollut vaikea bonusotti, tiettäkö. 10 kilo starttia, ekalla puradella lussalle. Se oli sitten, loput olikin sitten rohoviittia. Onpa vittu vaikea, tiedätkö heiska, tiedätkö se on välillä, se on helppoa kun osaa pelaa, kato. Opettele pelaa näitä pelejä, tiedätkö, niin säkin menet joskus lussalle. Vittu kun heilatti! Naps! Ja sieltä. Leikkirahaa todellisesti on. Juu niin joo, no. Älä nyt jaksa selittää läski. Samoin kuin että mä pelasin Purilla leikkirahalla ja tekin pelatte leikkirahalla. Meillä on ollut monta kertaa 1000 osallistujaa kimpassa, niin ne kaikki 1000 ihmistä suomalaista pelaa kans leikkirahalla. Juu, kyllä, elikäs joo. Noniin, sitten susi hukkelia vaan. Ja päätyyn, ja päätyyn. Noin. Voitot ylös. Paljon se hemuli antoi? 200 euroa vai? Paljon se antoi? Antoi se 200 euroa? Paljon se antoi? En mä muista enää. Jotain 120, 150 rahaa. Ei oikein lähtenyt tuolla hemulilla. Peura antaa vielä. Mä ehkä tulee peura päätyy. Sopin hyvin tähän iltaan. 164 rahaa. Ja rolli kakkoseen. Ja sieltä, että pauka. Oli kyllä hyvä tuo eka. Länkkäri kyllä antoi vähän, se vähän tusautti. No tästä nyt ainakin 200 luuli, että tulee. Meillä on ihan hyvä tossa tommoleen valmis pohoja. Mau! Ihan sais sen. Tällä koko bonuksen länkkäriin, vai nasatiko heti 10 kiloa? Täh. Siis mä näin monta bonaria mä sain sillä 10 kiloa. 199. Vittu mitä paskan peli kyllä. Haluan pelata uudelleen. Annan nyt sitä patukkaa vittu. Hehehe. Nyt sitä kissaa. Kissaa F-sää kissaa. Joo. Kerroin tää F-sää kissaa. Kissaa. 10 tuuhella tää paskapeli. Mä en nähnyt, että ikinä kukaan pelaa sitä 10 tuuhella. Eikä nyt on lupa maksaa. Joo, vitun kiva. Joo, älä connectaa, joo. Hyvä peli. Vieverit halus kissaa, niin vittu mikä peli. Ei oo paljon näkynyt. Missä on ne leuka-äijät? Ei oo leukaa. No se 200 euron parempi. Vitun kiva peli, joo. Hei, hei, kiitti tiekkö. Missä kertoimet? Missä voitot? Haloo? Missä? Joo, missä? No 700 rahaa sentäs. Jotain se antoi. Juu, sun kaveri otti varmaan joo. Kiinnostaa ihan vitusti paljon sun kaveri on ottanut. Lisä juon tää rahat on vittu. Mä oon pelannut taas 2 viikkoa, enkä oon voittanut mistään mitään. Kimpoista ollaan vähän saatu, mutta sitten kaikki omat talletuspanelit, kaikki on mennyt ihan monttuun. Nyt sitä patukkaa sitten. Noniin, ekala vaili on hyvä. Joku semmonen vaillani hommia. No sieltä vittu! Onhan se pleplaini, ainakin annas nyt, anna tää plepiä nyt. Kyssän tuhe, voi naukua, annan nyt, koitan nyt, no on hyvän näköistä. Anna nyt lisää, anna plepiä, älä hyydy. Mä tiedän tää animaatio, ei tuu enää, kato. Ai jumalauta, kun on lähellä, että tulis vittu, että vois kolista. Anna nyt vähän plepeä päätyy. Mikä läski. Kyssän tuhella, ei muka tuu, ei tuu plepe, juu. Vitu hyvä. Ei voinut tonne pikaan tietenkään antaa, mutta no, pari keijoo. Saa juhlia. Kyllä mitä se tehdään teille, tota YouTubeen tehdään. Hello YouTube by the way. Tervetuloa. Koitetaan saada teille tota vähän tästä semmoista naukumaattia aikaiseksi. Okei, hyvä alku.
itellä kans. Toi firma Hamsteri, mikä ostettiin porukalla, pitää niinku leveleitä yllä, niin se otti kans joku 50 keijoa tästä kyssän tuuhel. Anna vaan kollekti, mä älä anna joo, ei se oo pakko antaa. Ja reekikkeli. Ja naps! Ja onhan se reekikkeli, kato se kesti niin kauan tulla ne. Kyllähän ton nyt tiesi, kun siinä kesti niin kauan tulla sen bonarin, kun puoli tuntia pelattiin, niin oli heti, anna. Vittu tulee muuten superspini kertaa 25 ja maksi paskat kotiot tietysti. Kierrätys tuli 2,5 kiloa jäljellä, että kyllä se tästä ikähän se. Saattaa olla, että kotiutus tulee vahingossa. Miten kun on kerran paljon hävinnyt slotteihin? No, voittaminen on paljon kivempaa kuin häviäminen, you know. Jumalauta. Ei voi ottaa Jimiä isolla, kun on 10 euroa maksbetti. Me ottaa länkkäriä. No joo. 260 rahaa ja... Mutta toi superrispini pitää nyt kyllä saada. 666 rahaa. Nyt pitää kyllä sitten osua superspinni. Ja 25 kertoimalla tusautat vahingossa. Joo. 732 euroa. Nyt annat sen 25 kertoimen siihen, että naukahti! Ja naps! No ei vitus. Ruvetaan painaa vaan. Mut siis tää on nolla. Mulla on haju. Jaha, no eipä ollu. Taas pohjais sen ollu tuolta saman tien. Saako laittaa 5 tonnia tohon? Saako arvailla? Robotti 5000. En mä voi vetää palkerin jälkeen timpsua, kun on 10 euroa maksbetti. Eikö sä bonussääntöä pitää kunnioittaa? Muuten ei saa kotiutusta. Tadaa. Anna sitä robottia sitten. Jos sä ekalla anna, niin sä voit antaa kyllä niitä useammankin. Ei se aina tarvitse hyytyä. Niin Valkerin jälkeen Jimiä. En vitussa, kun meillä on Jimi kimppa täällä valmiina. Mulla on täällä 200 euroa itellä. Mä voidaan vetää 200 euron tuuhella. Jokainen osallistuu, kun laittaa 200, niin siellä on aika monta spinniä. Hän en jaksa lässyttää. Ei ole Valkerin jälkeen mitään sääntöjä. Tässä ei ole mitään sääntökirjoja ollut pyydelty, kun... En ole kotiuttanut talletuspohonuksella johonkin 2 viikkoon latiakaan, mutta on mä niihin painanut 10 kiloa sisään, että ei se haittaa, jos välillä tuleekin vähän, niin sitten taas on rahaa mennäkin. Mites Viron muija voi? Mä otin sille kämpän tosta vastapäisestä talosta, että juontaja saa olla vähän rauhassa välillä. Silläkin palohermot jo juontajaa. Kyllä me molemmat parhaamme yritetään, mutta katsotaan nyt. Ei pyöritellä enää jättipakolla yhtään. Vittu nää on kyllä vittu mitä hemuleita. Kato kun ei voi pyöritellä jättipaukulla, kun on bonussäännöt on maksbetti hommia. No käytännön korito. Se muutti just Dubaista tänne takaisin. Anna siihen vielä, anna robottia. Ei jumalauta. Anna nyt. Eikä tuu hemulia, vittu mikään. Kodit on vain. Nyt oli lakifirmassa töissä. Siellä tuli juontaja ikävä, niin se oli pakko päästä takaisin. Mä sanoin sille kyllä pari kuukautta, kun se lähti, että niin siinä vaan käy, että ikävä tulee ja takaisin tuut. Se mikään työtä ole. Enemmän se töitä tekee, kun teistä huolettaa. Kun on kuitenkin asia-ajaja. Ajaa juontajan asioita. Noniin. No joo. 2 spinniä, 2 reekikkeliä käy. Oho. Oispa ollut kertoimia. No älä. Anna nyt. Läski peli. No 400 rahaa melkein. Kyllä tää ehtii antaa, meillä on niin paljon spinnejä. Nyt tusahtaa. Banaanit, kympit, ei. Yhtä vaille. Koitas nyt vitun kikkaripeli. Tusata oikein kunnolla. Satasen pallo. Ei
Anna vaan! Oikeastaan ainoa iso voitto on ollut toi tällä tähän mennessä toi länkkäri. Kaikki muut on kyllä aika hemuli vastaan. Anna vaan. Vittu mikä, joo. Ei ollutkaan hyvä peli kuitenkaan. Pelattiin joku puoli tuntia tätäkin ja sitten saatiin mitä 1350. Ei meillä ole mitään claimia. Täällä ei saa mitään ilmaiseksi. Ei toimi silleen, kato. No se entäs Wildex, niin. Niin. Anna sitten patukkaa. Älä anna. 269 euroa. Siinäkö se on? Anna nyt jotain hyvää sitten. Kaikki kerralla ees. Vittu, joo. Moikka, moi vittu. 330 euroa. Sitten se voi... Mä en vitti rikko Suomen lakea, niin mä en lähde tohon leikkiin mukaan. Noniin, okei, anna vaan. Kyllä se tästä lähtee. Rappust on nähty, joo. Olihan se nyt kaksi rappusta ja sitten sen jalkaharja vai mitä siinä oli siinä. Oho! Kaiken näköistä. Wih, viu! Andybro oli kyllä kiinnostunut tulla hukkaviinin vieraaksi. Joo, ja mä kutsunkin Anssin. Kyllä me juteltiin Anssin kanssa. Se saa kyllä tulla, joo. Ihan mukava jätkä. Tapasin Anssin tossa, kun se oli Tallinnassa käymässä. Itse asiassa sitä puhuttiinkin, että saapi tulla. Kukkuu! Ei. Siinä X5 olisi vähän ehkä tusahtanutkin omalla tavallaan. 253, okei. Okay. Tämä muuten voi maksaa. Tässä on potentiaalia. Tulee ihan vitusti koko ajan kyssäreitä. Ihan vitusti kyssäreitä. Saattaa oikeasti vahingossa maksaa. Kukkuu! Ai vittu, nyt naukahti. Nyt on muuten iso. Wih, viu. Naukahti, ko. No, kyllähän se olisi supermegavoitto. Anna isompaa. Kukkuu. Ai, vittu, pelkät ässä. Vittu, mikä läski. Vihi, viu. Otetaan 5 nyt. Vikala otetaan nyt 5 sydäntä siihen. 5 sydäntä otetaan läpällä. Anna vaan. No on toikin ihan ok. Hyvä lopetus. Pari keijoo. 1900 rahaa. Ja boostit löytyy teillekin tota diskosta ja nettisivulta, niin 200 pinnan non-sticky. Sticky. Oliko se 300 plus 600 5 euron maksupetillä saa tuolla? Vittu kun alkaa tee. Anna nyt. Mulla on vielä kyllä pari tonnia taas olla vaakeria jäljellä itsellä, mutta taas toi pikaspinni pois. Niin se antaa se uhkrainen kuitenkin. Anna uhkralle, et uskalla. Tulee muuten 0 euroa voitto, onko näin? Ei se voi antaa. Ei se on niin emulipeli. Anna upgradeia nyt. Pitun läski. Ei se anna tosiaan joo. Liikaa oli mahan päällä, ettei voi antaa vai niinkö. Anna nyt. Anna upgrade. Pari kun... Ai jumalauta, kun siinä rilliä ei jää. Vittu, rillirohkoa löytyis, mutta ei. Kyssän tuuheen vittu, älä nyt jaksa, anna nyt! Tonne noin, noni! Veissi äijää, anna hemulia. Se anna hemulia, vittu minun paska. Päästään musiikeille kerran kerrasta. No ei tuu vihiveetä, ei tietenkään. Ois mennyt musiikeille, niin ei se. Kyssän tuuheella 37x, oli kyllä ihan vitun kusinen. Mutta hei, 10 kilo startti ja 18 keijoo. Nyt on vittu! Ihan sairasta meno, ihan vittu, aivan höyrypää veturi meno.